Tervehdys, rakkaat ystävät, ja tervetuloa uusimman keskiympyräjakson pariin. Tällä kertaa puhutaan Tampereen Ilveksestä, ja sieltä kaksi vierasta tulee linjoille. Nimittäin saamme ensin lauteille Ilveksen tämän kauden tai tälle kaudelle päävalmentajaksi tulleen Joonas Rantasen. Ja sen jälkeen Ilveksen hyökkääjä Roope Riski, joka puolestaan HJK:sta tuli Ilvekseen. Hänet otetaan linjoille heti Jon Rantasen jälkeen, joten vahvasti siis puhutaan Ilveksestä tämänkertaisessa keskiympyrässä. Otetaan ensimmäisenä lauteelle Jon Rantanen, joka on aiemminkin keskiympyrässä jo vieraillut. Silloin hän oli Knistanin päävalmentajan, mutta nyt sitten uusi pesti, kovemmat odotukset. Isompi valokeila. Minkälaisilla ajatuksilla Jon Rantanen lähtee luotsaamaan Ilvestä alkavaan veikkausliigakauteen? Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Mitä miehelle kuuluu? Siellä taustalla ainakin pinnat kiiltää siihen malliin, että ollaanko jopa Tammelan stadionilla vai missä ollaan? Joo, kyllä ollaan Tammelan stadionilla täällä meidän työhuoneessa. Ja kaikki hyvin, laitettu uusi viikko käyntiin ja mennään kohti seuraavaa peliä. Joo, just näin. Mites nyt tosiaan muutaman kuukauden oot ollut Ilveksen päävalmentaja, niin miten mies on asettunut Tampereelle? Kiitos, hyvin. Joulukuun alusta asti ollaan harjoiteltu ja mun mielestä ja näkökulmasta niin on saatu hyvä startti tähän kauteen kaikin puolin. Asiat on mennyt sillä tavalla niin kuin suunnitellustikin, että tosi hyvät fiilikset. Täällä chatissa heti kyseltiinkin, että miten olet tottunut reissutyöhön. Ilmeisesti ainakin vielä tulee kuljettua paljon niin kuin Helsinki-Tampereen väliä. Joo, nyt ihan pian on muutto tänne sitten kokonaan perheen kanssa. Et on ollut sillä tavalla, että osa viikosta Tampereella ja osa viikosta sitten reissaamista. Ei mitään, siis ihan yllättävänkin hyvin junassa saa tehtyä hyvin töitä, sellaisia mitä siellä pystyy tekemään, ja totta kai päivät on pitkiä ollut, mutta noin niin kuin isossa kuvassa sanoisin, että ihan jees. Kyllä. No jos otetaan vielä niin kuin mennään vähän ajasta taaksepäin, ja sä olit siitä on noin vuosi aikaa, kun olit keskiympyrän vieraana viimeksi, kuulut siihen harvalukuiseen joukkoon, joka nyt toista kertaa tässä mukana. Silloin puhuttiin paljon tuosta sun historiasta, mutta jos nyt mennään siihen tuohon Knistan tuohon loppuaikaan, tietenkin kausi oli siinä mielessä hyvä, että taistelitte siitä veikkausiikan noususta, mikä tietysti nyt lopulta myös Knistanille tuli. Ja sitten siinä loppukaudestahan jo ilmoitettiin, että susta tulee Ilveksen päävalmentaja, niin oliko se niin kuin, muistaakseni Miika Takkulaltakin kysyi sitä silloin, kun se ilmoitettiin, että se ajankohta oli vähän ehkä, mitä se nyt sanoisi, ehkä pikkusen kiusallinen, näin vois niin kuin sanoa, mutta miten sä itse koit sen? Olit kuitenkin silloin vielä Knistanin päävalmentaja. Joo. Ensinnäkin täytyy lähettää onnittelut Oulun kylään. Knistan tänään 100 vuotta. Lämpimät onnittelut sinne. Hieno seura. Onnittelut myöskin. Kyllä. En mä siis kokenut, että se olisi millään tavalla ainakaan häirinnyt omaa työn tekemistä siinä kohtaa. Siinä oli Veikkausliigakarsinnat oli menossa, muistaakseni silloin, kun se julkaistiin. Mutta en näe, että sillä olisi niin kuin siihen hetkeen ollut vaikutusta. Pitkä kausi oli takana ja loppuhuipennut siinä edessä, niin kyllä niin kuin kaikki fokus ja kaikki energia laitettiin siihen ottelupariin siinä hetkessä. Kyllä. Minkälaisia ne oli ne asiat, mitkä sitten Ilveksessä sut vakuutti? Niin kuin tiedetään, niin seura on niin kuin voimakkaasti menossa eteenpäin paljon uutta stadionin myötä ja joukkueeseen panostetaan, edustusjoukkueeseen ja koko seuraan panostetaan tällä hetkellä tosi paljon. Panostuksia tehdään myöskin Knistanissa, että sekin on niin kuin eteenpäin pyrkivä seura, niin mikä oli erityisesti, mikä sua Ilveksessä vakuutti? No varmasti nuo asiat, mitä tuossa jo mainitsit,
Heti oikeastaan tuli semmoinen hyvä intuitiivinen olo siitä, että Ilves on hyvä paikka ja tänne on kiva tulla. Kaikin puolin jo olosuhteet, eteenpäin menevä seura, noi. Tietysti Takkulan Miika ja ne ajatukset siitä, että minkälaista jalkapalloa täällä halutaan tulevaisuudessa pelata, minkälaiset käytännöt, toimintatavat Miikan myötä tulee, niin siinä oli monta asiaa. Totta kai niin kuin mahdollisuus olla päävalmentajana Veikkausliigassa ja vielä tämmöisessä seurassa, niin kyllä se on ihan selvä juttu, että siihen oli kiva tarttua. Jos ajattelenkin niistä niin vielä, niin mä ajattelen, että sillä tavalla oli myöskin niin kuin sopiva hetki lähteä sieltä. Siinä mielessä, että 2 vuotta takana oltiin asetettu tavoitteet. Siinä vaiheessa, kun mä aloitin Gnistanissa, niin Gnistan oli jollain tavalla vakiinnuttanut paikan ykkösessä, ja sitten se seuraava askel oli kohti ykkösen kärkeä, ja koen, että siinä me kuitenkin onnistuttiin, vaikka se karsinta, Veikkausliigakarsinta silloin hävittiinkin, niin sille isossa kuvassa pystyttiin viemään seuraa eteenpäin. Kyllä. Tosiaan Miika Takkula UTJ:n Ilveksessä, ja hän tuli jo ennen sua tietysti seuraan, koska on myöskin niin kuin palkkas sut siihen päävalmentajaksi ja hän on koonnut sitä joukkuetta jo pitkälti niin kuin viime syksyn aikana tehnyt pelaajahankintoja, niin kuinka paljon te pystyitte keskustelemaan hankinnoista silloin, kun olit kuitenkin vielä Gnistanin päävalmentaja vai millä tavalla se meni niin kuin se työnjako siinä kohtaa? Joo, kyllä mulla oli energia ja keskittyminen Gnistanissa, ja Miika Takkula teki sitä joukkueen rakentamista, ja sitten kun kausi vaihtui uuteen kauteen, niin sitten tavallaan hyppäsin täysillä mukaan tähän, ja toki se joukkue oli niin kuin aika pitkällekin jo siinä vaiheessa niin kuin valmiina, mikä oli oikeastaan niin kuin hyvä asia ja positiivinen asia myös niin kuin mun itseni näkökulmasta, sillä tavalla, että sai oikeasti rauhassa vetää sen kauden loppuun ja sitten niin kuin jättää sen ja hypätä uuteen tehtävään ja siitä alkaa rakentaa tätä. No, luonnollinen kysymys tietysti tässä kohtaa on se, että nyt onko joukkue valmis vai uskallatko vielä sanoa, tuleeko siihen lisää palasia? Hyvin pitkälle on valmis, mahdollisesti ehkä yksi pelaaja, sitä katsotaan meille. Niin kuin olen sanonut ehkä aikaisemminkin, niin ei ole tarvetta tehdä nyt mitään niin kuin hätiköityä ratkaisua, vaan katsotaan rauhassa ja ollaan katsottukin pelaajia läpi tässä koko ajan. Mutta hyvin pitkälti joukkue valmis ja ollaan tyytyväisiä tähän mahdollisesti sitten ehkä vielä yksi pelaaja mukaan ennen sarjakauden alkua. Kyllä. No, silloin kun Miika Takkula oli tässä vieraana, niin hänen kanssa puhuttiin paljon siitä, miltä Ilves näyttää, ja puhuttiin myös, että minkälaisia arvoja siinä pelissä pitää näkyä, niin mitä sä sanoisit nyt alkavalla kaudella, niin pelaako Ilves Rantasen näköistä jalkapalloa vai peluttaako Rantanen ilvesläistä jalkapalloa? Mä haluan ajatella sitä niin, että seura miettii ensin se, että minkälainen on se identiteetti, pelillinen identiteetti, ja sitten pyritään löytämään niin kuin oikeat ihmiset siihen, päävalmentajat, valmennustiimi, pelaajat, ja uskon, että näin se on mennyt tässäkin tapauksessa, että se, että minkälainen identiteetti Ilveksellä halutaan olevan, niin se on varmasti niin kuin lähellä sitä, että minkälaista jalkapalloa mun joukkueet on pelannut, ja myöskin niin kuin valmennustiimin kesken meillä oli alusta alkaen semmoinen niin kuin yhteneväinen näkemys siitä isosta kuvasta, että minkälaista futista me pelataan ja mitä se vaatii, se pelitapa, mitä se vaatii teknistaktisesti, suorituskyvyn puolesta ja niin edelleen. No tosiaan siinä on valmennustiimissä on sellaisia jäseniä, jotka on viime kaudesta jo tai aiemmaltakin ajalta jo tuttuja osalle pelaajista, ketkä on Ilveksessä ollut, niin kun te aloititte päivänä yksi sun johdolla treenikentällä käymään asioita läpi, niin oliko siellä sellaisia juttuja, minkä päälle te pystyitte rakentamaan vai lähittekö te niin sanotusti ihan nollasta niin kuin kaikki? No varmasti oli. Ehkä mä sanoisin, että se prosessi meni niin, että me käytiin valmennustiimin kanssa läpi sitä, että nimenomaan sitä, että mikä on se meidän pelillinen identiteetti,
ja mitä se vaatii harjoittelulta ja miten me tullaan harjoittelemaan, ja sitä oli käyty läpi. Siinä vaiheessa, kun oli ensimmäiset harjoitukset, niin ei missään nimessä ollut kaikki valmista, vaan mä näen tämän myös sillä tavalla, että me rakennetaan tässä koko ajan sitä meidän yhteistä tapaa toimia. Siellä on se iso kuva ja ne isot periaatteet taustalla, ja sitten siitä me ollaan lähdetty rakentamaan. Ja mä sanoisin, että päivästä yksi asti, niin se on ollut selkeä, että ne isot periaatteet ja se iso kuva, ja niitä me ollaan harjoiteltu siitä niin kuin ensimmäisestä kerrasta asti. Mm. No, kertaa nyt vielä, vaikka niitä on tullut ehkä sun suusta tai useammastakin suusta, että mitkä ne on ne tärkeimmät periaatteet siinä teidän pelaamisessa? No, me halutaan niin pallollisessa kuin pallottomassa vaiheessa pystyä kontrolloimaan sitä peliä mahdollisimman paljon. Jos ajattelen hyökkäämistä, niin kyllähän se vaan näin on, että maalintekopaikat syntyy varsin usein, ei aina, mutta varsin usein jonkinlaisen nopean hyökkäyksen seurauksena, on se sitten vastahyökkäys tai erikoistilanteesta lähtevä tilanne tai joku muu nopea eteneminen, ja sitä meidän mun mielestä pitää pystyä sillä tavalla kunnioittamaan siinä pelitavassa, että löytää noita tai rakentaa sitä pelitapaa ton ympärille, mitä tulee siinä hyökkäämisessä. Me tarvitaan tietty määrä pallokontrollia ja semmoinen hyvä rakenne siihen pelaamiseen, jotta me pystytään noita asioita tekemään, ja hyvällä rakenteella tarkoitan sitä, että miten me täytetään kenttää, jotta me pystytään sitä palloa ja vastustajaa liikuttaa ja sitä kautta etenemään. Ja ajattelisin myös niin, että hyvät joukkueet pystyy hyökkäämään monin eri tavoin ja luomaan maalintekopaikkoja monin eri tavoin. Puolustaminen, totta kai tavoite on estää vastustaja tekemästä maali, mutta me lähestytään sitä niin kuin ensisijaisesti vielä sen kautta, että me halutaan voittaa se pallo mahdollisimman nopeasti takas. Ja se vaatii tosi paljon, teknistaktisesti vaatii paljon pelaajilta, mutta myös sen fyysisen suorituskyvyn puitteissa tosi paljon, että me pystytään antaa sillä aktiivisesti painetta pallolle läpi sen koko pelin. Se on niin kuin se puolustamisessa se ensisijainen tavoite. Tuossa on varmasti niin kuin ne raamit, ja sitten siellä on niin kuin paljon muita asioita siellä sisällä, ja on ryhmityksiä ja muotoja ja niin edelleen, mutta toi on se iso kuva. Mm, kyllä. No, täällä tulee paljon hyviä kysymyksiä chattiin, ja puhutaan aina niin kuin, katsojat tykkää puhua näistä niin kuin pelijärjestelmistä, näistä numeroista, ja täällä kysellään sitä, että nähdäänkö kesän aikana nyt Ilves pelaamassa 4 alakerralla, ja onko se 4-3-3 vai mikä se niin kuin semmoinen ryhmitys tulee olemaan, ja kuinka tavallaan relevanttina sä näet sen niin kuin koko keskustelun niistä numeroista? Mä enemmän ajattelisin sitä sen kautta, että meillä on jonkinlaiset periaatteet siinä meidän pelaamisessa, ja se niin kuin muoto ei tai ryhmitys ei ole se tärkein asia, vaan ne periaatteet, ja sitten tavallaan mietitään sen kautta, että mikä on mihinkin peliin se paras mahdollinen ryhmitys. Siihen vaikuttaa se, että minkälaisia pelaajia meillä on, mitkä meidän pelaajaprofiilit, ketkä pelaajat on käytettävissä, ketkä valitaan siihen vastustajan muoto ja tapa toimia vaikuttaa siihen, että en sillä tavalla niin kuin näe, että meidän tarvitsisi ihan kokonaan lukittautua johonkin tiettyyn muotoon tai tiettyyn ryhmitykseen. Joskus se voi olla, että meillä on 4 siellä linjassa ja joskus siellä on 3 siellä ekassa linjassa ja joskus voi olla 2 pelaajaa siellä ekassa linjassa. Et oleellisempaa on se semmoinen niin kuin pelaajien käyttäytyminen ja toiminta siellä kentällä, ja kun siihen on riittävän selkeät periaatteet, niin silloin meidän ei tarvitse lukittautua mihinkään yhteen tiettyyn muotoon. Mm, kyllä. Sitten kysyttiin tuosta teidän valmennustiimin työnjaoista ja roolituksesta, miten se toimii, ja onko joku esimerkiksi keskittynyt puolustukseen, joku erikoistilanteisiin, millä tavalla se menee? Joo, siis on jaettu tehtäviä valmennustiimin kesken. Ja täytyy tietysti sanoa se, että tässä on niin kuin meidän valmennustiimissä on tosi paljon osaamista ja sillä tavalla hyvät resurssit, että jos ajattelee niin kuin myös määrää, paljon meillä on ihmisiä valmennustiimissä, ja ajattelen, että se on niin kuin mulle yksi niitä tärkeimpiä tehtäviä, että me saadaan kaikista valmennustiimin jäsenistä paras irti.
Mut joo, on tehty jakoa siellä että valmentajilla on omia tehtäviä. Jonilla on ehkä enemmän niin kuin puolustamiseen liittyviä asioita ja Pasilla sitten taas hyökkäämiseen liittyviä asioita. Mutta sitten miten me toimitaan tällä hetkellä, niin kyllä me tosi paljon käydään yhdessä sitä keskustelua siitä pelaamisesta ja harjoittelusta ja suunnitellaan paljon yhdessä, analysoidaan paljon yhdessä. Että kyllä meillä kaikilla on niin kuin on niin kuin selkeät toimenkuvat, mutta se, että me tehdään sitä yhdessä, niin se on mun mielestä niin kuin ihan oleellinen asia. Ettei niin, että joku keskittyy vain johonkin yhteen pelivaiheeseen, vaan kaikille pitää olla hyvin selkeä se, että mikä se meidän se pelaamisen kokonaiskuva on. Kyllä. No nyt jos katsotaan noita teidän tuloksia tästä tämän vuoden puolella, ollaan niin kuin hyvinkin aikaisessa vaiheessa ja semmoisia niin kuin itsekin tuossa sanoin ennen kuin tulit linjoille, että ei oikein uskalla edes vetää mitään niin kovin pitkälle vedettyjä johtopäätöksiä tässä vaiheessa vuotta, mutta tuloksethan on ollut hyviä ja rohkaisevia. Liigakapissa toistaiseksi te olette pelannut 3 ottelua, voittanut ne kaikki. Te olette päästänyt ainoastaan 1 maali, jos ajatellaan, lasketaan mukaan myös noin harjoitusottelut, niin siinä on varmaan kuitenkin aika paljon sellaista, mihin voi olla jo tyytyväinen. Joo, siis on, joo, kyllä. Ja ei sitä tulosta pidä vähätellä missään nimessä, että tässä niin kuin kilpaillaan ja joka viikko pelataan ja aina yritetään voittaa, se on ihan selvä asia. Mutta sitten jos mä katson sitä meidän pelaamista, niin mikä on ehkä se tärkein signaali, niin koko ajan alkaen harjoituspeleistä ja nyt liigakapin pelit, niin se pelaaminen on ottanut oikeanlaisia askeleita eteenpäin. Ja me näytetään koko ajan niin kuin enemmän ja enemmän siltä, miltä halutaankin näyttää siellä kentällä. Joo, sanoit tuossa, että yksi päästetty maali, se pitää paikkansa, mutta pitää sillä tavalla niin kuin kriittisesti katsoa, että kyllä me ollaan vastustajalle maalintekopaikkoja sillä tavalla annettu, tai että siinä on vielä niin kuin paljon tekemistä, että meitä vastaan ei tulisi niin hyviä maalintekopaikkoja. Sitten taas hyökkääminen on mennyt oikeastaan niin kuin tosi hyvällä tavalla eteenpäin, jos ajattelen vaikka sitä KuPS-peliä ja vertaan nyt tähän Oulu-peliin, niin siellä on tapahtunut paljon hyviä asioita kyllä. Täällä kysyttiin, että joko uskalletaan juhlia liigakapin välieräpaikkaa. Perjantain hakapelin jälkeen siitä voitto, niin sitten uskalletaan. Kyllä, kyllä. Olen tässä nyt tämän talven aikana useammankin pelaajan kanssa keskustellut tässä ohjelmassa, ketä olet valmentanut, ja siellä on entisiä Knistan pelaajia muun muassa, toki myös nykyisiä, jotka on siellä Ilveksessä, ja kaikki on nostanut sellaisia samanlaisia asioita, maininnut sen, että taktisesti olet paras päävalmentaja, mikä heillä on koskaan ollut, ja maininnut myös, että oot niin kuin äärimmäisen niin kuin semmoinen ihmisläheinen valmentaja, niin minkälaisia ajatuksia ylipäätään herättää kuulla tuommoiset kommentit pelaajilta, ja tuleeko yllätyksen? Siis valtavan hyvältä kuulostaa, ja on kiitollinen näistä kommenteista. Varmasti sieltä löytyy niitä niin kuin toisenlaisiakin mielipiteitä kyllä, mutta totta kai joo, on kiitollinen ja otettu näistä kommenteista. Siis me haetaan niin kuin kaikki jonkinlaista merkityksellisyyttä siitä mitä me tehdään, ja toi tavallaan se semmoinen niin kuin pelaajien kohtaaminen, niin se on yksi asia, mistä itselle tulee tietyllä tavalla sitä merkityksellisyyden tunnetta, kun tulee se kokemus, että pystyy auttamaan jotain pelaajaa kasvamaan ja pääsemään eteenpäin, on sitten pelaajana tai ihmisenä. Mutta sitten samaan aikaan täytyy sanoa, että ja enkä ole varmaan ainoa valmentaja, joka kokee tiettyä riittämättömyyden tunnetta siitä, että sitä aikaa ei ole riittävästi kaikille, ja se on kyllä yksi asia, mikä aina ajoittain ei nyt ehkä vaivaa, mutta kuitenkin mietityttää, että pitäisi olla vielä enemmän aikaa kohdata pelaajia. Täällä kysyttiin myös chatissa hyvä kysymys, että miten sä niin kuin vähän jo vastasitkin tuohon, mutta miten suhtaudut avoimuuteen valmentajan ja pelaajien välisissä suhteissa? Yritän olla sillä tavalla mahdollisimman avoin niin, että kertoo
itse, että minkälaisia odotuksia mulla on sitä meidän toimintaa kohtaan ja mitä mä odotan pelaajilta ja siltä meidän toiminnalta ja perustella, että miksi me tehdään jotain asioita tai miksi me pelataan näin, niin perustella sitä mahdollisimman avoimesti ja sitten yhtä lailla kuulla pelaajien mielipiteitä, kokemuksia, koska viime kädessä pelaajat on ne, jotka on siellä kentällä ja ne pelaa sitä peliä ja heillä pitäisi olla semmoinen olo, että heillä on niin kuin tietty turvallisuus siitä, että kun menee kentälle, niin mä tiedän, että tällaisia asioita multa odotetaan. Tässä on nämä raamit, minkä sisällä mä pystyn toimimaan. Kyllä haluan kuulla pelaajien kokemuksia, mietteitä, ajatuksia siitä meidän toiminnasta, pelaamisesta, harjoittelusta, kaikista käytännöistä ja yritän niitä kuulla ja huomioida mahdollisimman paljon. Mm. No, mehän ei silleen toisiamme niin hyvin tunneta muuta kuin tietysti tälleen välillä aina haastattelutilanteissa ja ennen sitä vaihdetaan muutama sana ja näin, mutta että mulla on aina semmoinen fiilis, että sä oot niin kuin helposti lähestyttävä henkilö, sun kanssa on mukava jutella, ylipäätään niin kuin tällainen mukava mies tekee niin kuin mieli sanoa. Ja sit mä mietin kans niin kuin sitä, että kun meillä on aina välillä urheilus, meillä on se semmoinen niin kuin keskustelu siitä, että kilpaurheilussa ei saisi olla mukava. Ja tavallaan, että pitäisi olla jollain tavalla mulkku, että kilpaurheilussa pystyy pärjäämään. Niin, mitä mieltä sä oot siitä keskustelusta? Hyvä kysymys ja sillä tavalla niin kuin haastava aihe siinä mielessä, että kun puhutaan huippu-urheilusta, niin ne semmoiset niin kuin standardit pitää olla tosi korkealla. Ja mä ajattelen, että tällä hetkellä me voidaan puhua meidän pelitavasta tai meidän harjoittelusta, mutta se tärkein asia on se, että me pidetään ne standardit ja se vaatimustaso päivästä toiseen mahdollisimman korkealla. Se on niin kuin ihan oleellinen asia. Ilman sitä me ei pärjätä, me ei menestytä. Ja sillä tavalla se vaatii tosi paljon noilta pelaajilta. Mut sit en näe niin kuin semmoista ristiriitaa, että vaikka pidetään korkeata vaatimustasoa, niin mun mielestä se ei tarkoita sitä, että tarvii olla mulkku missään nimessä, vaan silti voi olla helposti lähestyttävä ja yrittää kohdata niitä pelaajia ihmisinä ja kuulla heidän niin kuin mielipiteet ja ajatukset. Ja sitten ehkä niin kuin pitää se mielessä, että meillä on kuitenkin tässä, kun toimitaan joukkueessa, niin meillä on joku yhteinen tavoite, mitä kohti me ollaan menossa, ja se vaatii paljon asioita, mutta se, että me tehdään tätä juttua yhdessä eikä erikseen, niin se on niin kuin hyvä pitää koko ajan mielessä. Sä niin kuin yleensä, tää on edelleen tämmöistä niin kuin epäreilua tulkintaa, koska me ei, niin kuin mä sanoin, niin me ei oikeasti tunneta, mutta kun vaikutat niin semmoiselta rauhalliselta, aika usein myös kentän laidalla vaikutat aika rauhalliselta, varmaan sisällä kuohuu, mutta kuitenkin se ei niin paljon näy ulospäin, niin onko jotain sellaisia asioita, niin kuin esimerkiksi mitä sä näet kentällä oma joukkueen tekemisessä tai vastustajan tai tuomarin tekemisessä, mikä saa sut niin kuin raivon partaalle ja mikä saa ehkä sitten kaivamaan se hiusten kuivaajan vai onko semmoisia tilanteita? Ja siis on varmasti semmoisia tilanteita tai onkin sellaisia tilanteita ja on itse asiassa niin kuin aika paljonkin tunne ihminen, että sillä tavalla kyllä niin kuin elän sen tunteen kautta, joskus se näkyy enemmän ja joskus se näkyy vähemmän, mutta kyllä se, niin kuin, jos ajattelen sitä omaa joukkuetta, niin kyllä se liittyy kaikkein eniten semmoiseen niin kuin yritteliäisyyteen ja työntekoon, että niin kauan kuin se on olemassa ja se näkyy, niin silloin ei ole mitään ongelmaa, mutta sitten kun me aletaan luistamaan niin kuin noista asioista, niin se on sitten sellainen, mistä en yhtään pidä ja myöskin sitten teen sen selväksi niissä hetkissä, kun tarvetta on. Ja ainahan se ei tarkoita sit mitään niinku hiusten kuivaa ja huutamista, vaan on niinku monia eri tapoja kommunikoida. Ja mun mielestä taito on myöskin se, että löytää ne hetket, että milloin pitää korottaa ääntä tai sanoa tosi tiukasti jostain asiasta. Ja joskus riittää niinku erilainen tapa toimia. Kyllä. Hyvin sanottu.
Te olette nyt, sä oot tosiaan siellä Tammelan stadionilla ja te olette sitä niin kuin, siitä tuntuu, että siitä niin kuin päivittäin riittää puhetta ja uutisointia. Teille se nyt varmaan alkaa olla jo arkea siellä toimiminen, mutta mitä fiiliksiä nyt on ensimmäinen kilpailullinen ottelu tulossa? Te pelaatte tosiaan Hakaa vastaan perjantaina ja saatte ottaa yleisöä sinne, niin tuleeko siitä jotain ekstra perhosia vatsaa vai onko se niin kuin työpäivän muiden joukossa? Varmasti tulee. Joo, kyllä sitä kovasti odotetaan, että päästään pelaamaan ensimmäinen peli täällä. Ja, kylmä sää on pakottanut meitä sisälle harjoittelemaan, että ollaan oltu paljon Pirkkahallissa, mikä on varsin hyvä olosuhde, että ei siinä mitään. Mutta joo, on tosi kiva päästä pelaamaan ensimmäinen peli täällä kotiyleisö edessä. Hype on kova myöskin näiden, niin kuin, tai on tullut näiden olosuhteiden myötä, ja sitten ehkä niin kuin, meidän täytyy pitää se mielessä muistaa, että se itsessään ei tuo vielä yhtään pistettä meille, ja aivan varmasti kaikki joukkueet haluaa tulla Tammelaan voittamaan ja tekee meidän elämän täällä vaikeaksi, siihen meidän pitää olla valmiita, ja se tulee vaan ja ainoastaan sen niin kuin joka päivä sen työn kautta, mihin kyllä niin olen varsin tyytyväinen, miten me tällä hetkellä töitä tehdään. Mutta joo, vielä vastaus tuohon, niin kyllä innolla odotetaan perjantaita. Kyllä. Miten noin niin kuin käytännön tasolla tiedetään, että nyt kun Tammelassa kaikki on uutta, te olette päässeet uusiin tiloihin siellä ja varmaan on tosi paljon työkaluja, mitä siinä niin kuin päivittäisessä työssä pystyy valmentajakin hyödyntämään, niin onko joku niin kuin ihan konkreettisesti muuttunut siinä päivittäisessä tekemisessä, jos vaikka vertaat siihen Gnistan aikaa, missä niin kuin tietyllä tavalla ne olosuhteet oli niin kuin vaatimattomammat kuin uudessa Tammelassa? Niin, en mä tiedä, muuttunut. Siis se on varmasti niin kuin myös yksi asia, että meidän pitää pystyä repimään kaikki niin kuin maksimit irti näistä olosuhteista, missä me toimitaan. Kaikki ei ole vielä niin kuin täysin valmista täällä, mutta jos ajattelen sitä, että kamerajärjestelmä on tulossa ja saadaan GPS-dataa harjoituksista, kun ollaan ulkona, niin totta kai noi on semmoisia työkaluja, mistä meidän pitää niin kuin saada vaan otettua. Et ne itsessään vielä ei tuo mitään, mutta meidän pitää osata näitä työkaluja hyödyntää ja saada niistä paras irti, niin silloin me voidaan sanoa, että se toiminta on tosi laadukasta ja korkealla tasolla. Mm. No nyt tosiaan pre-season nyt on vielä käynnissä, vaikka toki kilpailulliset ottelut pelataan liigakapin puolella jo, ja niin kuin sanoin, että jokaista peliä lähdetään voittamaan. Se iso tähtäin on kuitenkin siellä Veikkausliigassa kaikilla seuroilla, ja tässä nyt et ole varmaan pystynyt niin kuin välttymään siltä keskustelulta, mitä on käyty tässä näin niin kuin talven aikana siitä, että mikä on HJK:n iskukyky, ja pystyykö Ilves alkavalla kaudella haastamaan HJK ja muut seurat mestaruudesta, niin mitä sä tässä kohtaa haluat sanoa tästä? Se on kiva kuulla, että tämmöistä keskustelua käydään. Totta kai jotenkin vielä, niin kuin sanoisin, että fokus on tosi vahvasti niin kuin tässä pre-seasonissa ja mennään viikko ja päivä kerrallaan tätä eteenpäin. Omalla tavallaan nyt semmoinen niin kuin alun innostus ja kuheruskuukausi alkaa olla taakse jäänyt aika, ja ollaan niin kuin ne rankimmat pre-seasonin viikot on edessä, että sillä tavalla ajatukset on niin kuin valtavan paljon tässä hetkessä. Totta kai me kaikki täällä halutaan menestyä ja ajatellaan, että me voidaan pärjätä ja menestyä, mutta en halua niin kuin vielä lähteä naulaamaan jotain tavoitteita tai muuta niin kuin sen enempää. Tehdään töitä niin kuin kovasti sen eteen, että me pärjätään ja että me pärjätään jo tällä kaudella. Että kai tässä niin kuin piirretään samalla myöskin sitä isoa kuvaa ja niitä askeleita, mitä Ilves ottaa seurana joka vuosi eteenpäin. Mutta mä oon ihan varma siitä, että tämä valmennustiimi ja nämä pelaajat, jotka tässä on nyt, niin haluaa ihan oikeasti pärjätä jo tällä kaudella ja menestyä tällä kaudella. Mm. No kiinnostus tulee varmasti olemaan erittäinkin kovaa stadionin seuran joukkueen ympärillä. Tuntuuko jollain tavalla jo, että tässä on niin kuin, ainahan kilpaurheilussa on paineita ja päävalmentajalla on paineita, mutta tuntuuko, että niitä on nyt jotenkin enemmän, jos vertaa vaikka viime vuoteen ykköseen Gnistanissa? No ei, siis siinä mielessä, että
koen, että itse aina asettanut itselleen niin kuin aika kovia paineita alkaen jostain sieltä, kun aloitin valmentaa HJK:s 2003 syntyneiden ikäkausijoukkuetta, kun ne oli 9-vuotiaita, niin silloin jo ajattelin, että tai semmoista niin kuin tiettyä sisäistä painetta siitä, että tässä työssä ja tehtävässä on pärjättävä hyvin ja tehtävä parhaansa koko ajan, niin se sama olo on kantanut niin kuin läpi kaikki seurat, missä on ollut. Mutta totta kai tiedostan, että ne odotukset on korkealla ja niihin on pystyttävä vastaamaan, mutta sitten, että mihin voi vaikuttaa, niin on se jokapäiväinen työ ja keskittyy siihen ja pitää huoli siitä, että se on niin kuin merkityksellistä itselle ja se on merkityksellistä valmennustiimille ja noille pelaajille se jokapäiväinen työ, koska vaan sit sen kautta me voidaan pärjätä ja vastata myöskin niihin odotuksiin. Kyllä. Hienosti sanottu sekin. Mä tiedän, että aika harvoin päävalmentajat tykkää puhua yksilöistä, oman joukkueen yksilöistä, mutta mä kysyn yhdestä, koska sun jälkeen Roope Riski tulee vielä tähän ohjelmaan vieraaksi. Upea persona, upea ihminen, kokenut, äärimmäisen kokenut hyökkääjä ja on varmasti niin kuin on näyttänyt sen, että kunnossa ollessaan on liigan yksi parhaista hyökkääjistä, niin mitä Roope on jo tuonut tuohon Ilveksen joukkueeseen, mitä hän tuo? Joo, tuossa mainitsit niitä asioita, sen kokemuksen ja sitten ne ominaisuudet. Ominaisuuksien puolesta Roope istuu varsin hyvin siihen meidän pelitapaan ja siihen, että miten me halutaan hyökätä. Ja on edelleen äärimmäisen hyvä viimeistelijä ja maalintekijä, että siis sillä tavalla erinomainen pelaaja. Persoonan puolesta on kokenut ja nähnyt jo paljon ja pystyy tuomaan varmasti niin kuin sen kautta asioita. Siis semmoisen esimerkin kautta sinne kentälle, kun harjoitellaan ja pelataan, mutta myöskin oman persoonansa puolesta, että Roope on pitänyt jo tai ottanut jo muutaman varsin hyvän puheenvuoron ja se, että mitä hän on puhunut pelaajille ja myöskin nuorille pelaajille, niin se on tosi esimerkillistä. Kyllä, ja voisin kuvitella, että hän ei ole semmoinen ihminen ja pelaaja ainakaan, joka ensimmäisenä niin kuin sokaistuu tuosta glamourista, mitä teillä on siellä Tammelassa. Joo, ei varmasti. Totta kai meidän pitää kaikkien olla sillä tavalla niin kuin innostuneita tästä, mitä täällä on, mutta että se on just noin, niin kuin sanoit, että Roope on nähnyt paljon urallaan ja tietää, että mitä se jalkapallolijan urheilijan arki sitten loppujen lopuksi on. Just näin. Hei, Joonas Rantanen, kiitos, että olit Keskiympyrän vieraana toinen kerta jo, mutta olit hyvin toivottu vieras, ihmiset halusivat kuulla sun ajatuksia ja mietteitä nyt alkavasta, tai no, en mä tiedä, onko tämä alkava kausi vai jo käynnissä oleva, mutta jotain kuitenkin. Kiitos tästä. Joo, kiitos paljon, ja ei muuta kuin hyvää futis kautta kaikille. Kiitos, ja ei muuta kuin nähdään peleissä taas. Yes, moi. Moikka. Iso kiitos Joonas Rantaselle vierailusta Keskiympyrässä ja ei muuta kuin tsemppiä alkavaan kauteen. Ja nyt otetaan sitten seuraavaksi vieraaksi Roope Riski, joka siis edelliset 4 kautta pelasi HJK:ssa. Loppuaikana varsinkin kärsi valitettavan paljon loukkaantumisista, mutta nyt on niistä kuntoutunut ja alkaa olla jälleen siinä tutussa vireessä juuri sopivasti, kun kausi on käynnistymässä ja toki liigakappia on jo pelattu. Otetaan Roope Riski mukaan Keskiympyrään. Hyvää iltaa, Roope, miten menee? Hyvin menee, kiitos. Ja hyvää iltaa myös sinne, ja iltavuorossa näköjään. Just näin. Mitä mites oot asettunut Tampereelle? Ihan hyvin, kiitos. Kiitos, tässä ei mitään kummempia. Hyvin on asettunut ja ei nyt vielä vähän huonot kelit ollut täällä, niin pirun kylmä koko ajan, että ei ole oikein vielä kerennyt niin käydä kaupunkiin silleen tutustua ja tälleen, mutta tuolla Pirkkahallissa ja sitten tuolla Tammelan stadionilla aika lailla se aika mennyt sitten tässä kodin lisäksi. No niin, sulla on kaveri siellä mukana, mikäs hänen nimi on? Tässä on Luna mun koira, se ei suostu ole tuolla maassa ollenkaan, se haluaa aina tuolla tähän syliin. No niin. Se vaatii kaikki huomioon aina itselleen. Loistavaa. Hyvä saada Lunakin mukaan lähetykseen. Mites se kysytään vielä, että kun sä kuitenkin asuit pitkään Helsingissä,
kun pelasit HJK:ssa, niin varmaan niin kun, käsittääkseni nautit kuitenkin elämästä ihan Helsingissä, niin oliks helppo, vaikea jättää stadi taakse? No, itse asiassa oli tosi haikeeta ainakin, että mä viihdyin tosi hyvin ja tai me viihdyttiin, koira viihti ja tytöystävä viihti ja mä viihdyin. Meillä oli tosi hyvät vuodet kyllä Helsingissä ja siellä on meidän ensimmäinen oma asunto on siellä ja tälleen, niin kyllä siitä muodostui silleen niin kuin koti tietysti siinä 4 vuoden aikaa ja oli kyllä vähän haikea lähteä sieltä, mutta sitten toisaalta niin nyt on päässyt näkemään uuden kaupungin ja tosi hyvin fiiliksiä tullut tänne ja tosi hyvin niin kuin alkanut ja lähtenyt elämä liikkeelle täällä futiksessa ja futiksen ulkopuolella, niin ei mitään, ei siinä mielessä mitenkään vaikea päätös loppupeleissä ollut, että aina tykännyt mennä kuitenkin uutta kohtia ja nähdä jotain uutta ja nyt sitten tulee koettu Tamperekin vielä, että tämä kaupunki on kovassa huudossa hetken, niin hienoa päästä tänne myös kokemaan tämä Tampere. Kyllä, ja voisi kuvitella, että tuossa kuitenkin 4 vuotta, vaikka sanoit, että viihdyit, niin se on sillä tavalla pitkä aika, että tämmöinen niin kuin muutos, niin sehän antaa kuitenkin sit omalla tavallaan uutta virtaa siihen arkeen. Antaa joo, tietysti antaa joo. Ja sitten nyt uusi seura ja täällä varsinkin Ilveksessä nyt niin kova boomi päällä ja kaikki on innoissaan, niin sitten se tarttuu myös itseäkin ja sitten tietysti uudet joukkokaverit, uusi valmennusryhmä ja uudet fanit ja kaikki, niin sitten on itsellekin sellainen halu näyttää ja saa niin sitä uutta energiaa ja tälleen. Ja muutos on mun mielestä aina mahdollisuus johonkin uuteen hyvään, joten siinä mielessä. Millä tavalla sä niputtaisit sitten 4 vuotta HJK:ssa yhteen? Niin kuin tiedetään, niin siinä tuli paljon sitä menestystä, tuli mestaruuksia, tuli europelejä. Mutta sitten myöskin siinä oli se, sulla oli paljon loukkaantumisia, varsinkin siinä niinku loppuun kohden. Joo, no siis todella menestyksekkäät ennen kaikkea oli ne 4 vuotta sekä itselle että joukkueelle. Varsinkin niinku ne 2 eka vuotta mulle niin oli fantastisia ja hienoa aikaa, että sai periaatteessa uran niinku uuteen nousuun. Ja pääsi niin maajoukkojen mukaan ja kaikkea tällaista, pääsi kokea europelit ja voittaa mestaruuden ja maalikuninkuuden ja kaikkea tällaista. Se oli kyllä mahtavat ne ekat 2 vuotta ja sitten noin vikat 2 vuotta sitten meni katsomon puolella aika lailla valitettavasti loukkaantumisten takia, mutta sellaista se futis on, mutta päällimmäisenä kuitenkin niin tosi positiivista ja hienot muistot jäi niistä 4 vuodesta ja aika kovaa paikkaa meni silloin tosiaan 2020. Klubilla oli siinä se vaikea huono vuosi alla ja piti lähteä siitä uuteen nousuun ja sitten se lähti kuitenkin aika hyvin rullaan heti alussa lähtien. Niin kyllä sieltä enemmän positiivisia kuin negatiivisia muistoja ehdottomasti. Joo, kyllä. Mikä on nyt miehen kunto tällä hetkellä? Sä 45 minuuttia pelasit tuosta VPS:ää vastaan, pääsit heti iskeä siinä myöskin maalin, eli tekemään työtä, mites tuntuuko kropassa kolotuksia tällä hetkellä? No joo, kyllä nykyään, niin joka aamu kun herää, niin kyllä joissain tuntuu jotain. Sellaista se on tietysti tämän ikäisenä nyt. Ja ei tässä mennä aika alkuvaiheessa vielä kuitenkin tätä talvea. Niin kuin tuossa juteltiin, niin pari viime vuotta on ollut tosi rikkinäistä. Ja siinä on se yksi tosi pitkä vamma 11 kuukautta polven kanssa. Ja sitä ennen vielä takareisi oli siinä edellisvuoden Veikkausliigan avauksessa meni ja sen kanssa painittiin sitten 2 kuukautta vielä ennen sitä polvivammaa, että periaatteessa on niin kuin yli vuoden päivät ollut tuossa klesana ja sitten viime vuoden Veikkausliigakauden kesken tuli kuntoon ja sitten se syksy meni siinä oikeastaan vaihtopenkillä ja että siinä sellaista kovaa treenijaksoa pre-seasonia niin mulla ei ole nyt pari vuotta ollut, niin siinä mielessä tässä on nyt ollut vähän sellaista hakemista vielä nämä ekat viikot, ja sen takia tuo peliaikakin on nyt toistaiseksi ollut vaan se 45 minuuttia, että pitää aika maltillisesti ja rauhassa tässä nyt ajaa miestä sisään kuitenkin tämän ikäisenä ja näillä polvilla, niin pitää vähän sijoittaa se huippuunta sitten sinne kauden alkuun, että nämä hallipelit nyt saa varmaan tässä kohtaa, niin ei tarvitse ihan takoa joka matsi, että siellä kuitenkin varmasti valmennus niin kuin tietää, mitä niin kuin musta
pelaajana saa ja tälleen, ja tietää, että mä huolehdin siitä, että kun kausi alkaa, niin mun pitäisi olla silloin huippukunnossa, mutta päivittäin tehdään töitä, ja se on moniulotteinen juttu tämä futispelaajan kunto, että varsinkin kun sulla on pitkiä loukkaantumisia alla, niin sitten kaikennäköiset lihastasapainot ja lihashuolot, ja ne lihastasot, kuntotasot pitää saada ylös, ja niitä työstetään tällä hetkellä, mutta kyllä tuossa nyt yritetään päivittäin pistää miestä kuntoon, ja pikkuhiljaa hyvä tulee. Kyllä, kyllä. Ja viitteitä siitä hyvästä nähtiin jo siinä Vepsu-matsissa. Miten sä jo mainitsitkin tuossa, sanoit aiemmin siitä, että Tampereella on nyt kova buumi tietysti tuon uuden Tammelan ympärillä, ja myös muutenkin seura pyrkii vahvasti menemään eteenpäin. Mitkä tekijät sai sut siirtyä Ilvekseen, ja missä vaiheessa tuli ensimmäinen yhteydenotto? Tuli siinä syksyllä. En tasan tarkkaan muista, että mikä ajankohta se oli, mutta siinä syksyn aikana tuli yhteydenotto Ilveksestä, ja aika lailla heti alkuyhteydenotosta lähtien niin oltiin aika samalla kartalla niin kuin seuran kanssa tulevaisuudesta, ja meidän niin kuin visiot kohtasivat aika hyvin, että molemmat halusin sitoutua johonkin projektiin ja olla mukana jotain suurempaa kuin vaan niin kuin tekemässä yhtä kautta ja pelaamassa vaan niin kuin periaatteessa niin kuin sen, en ollut valmis lähteä enää mihinkään niin kuin yhden kauden vuoksi johonkin lyhyen projektiin, että mä halusin niin kuin olla mukana rakentamassa jotain uutta ja tietysti myös sellaisessa ympäristössä, missä on mahdollisuus menestyä ja sitten olla myös mukana siinä joukkojen toiminnassa niin kuin silleen oman kokemuksen myötä, että pystyisi auttamaan vähän nuorempia pelaajia ja olla siinä sellaisessa roolissa myös. Sitten aika nopeasti, mitä enemmän keskusteltiin, niin sitä enemmän niitä yhteisiä asioita alkoi löytyä, ja sitten loppupeleissä oli aika helppo päätös sitten tänne tulla. Takkulankaan muutama kerran juteltiin ja tavattiin, ja sitten Miikan hienojen presentaatioiden jälkeen niin lyötiin sopimus lukkoon, ja alettiin sitten odottelemaan tätä uutta vuotta ja uutta alkua. Kyllä. Tuosta aasinsiltana tosiaan, kun sä oot niin kun, sun ura on ollut aika lailla semmoinen niin kuin journeyman ura, että sä oot mennyt Suomessa ja ulkomailla eri maissa ja eri seuroissa, mistä sitä kokemusta on karttunut, mitä nyt pääsee sitten Ilveksessä ammentaa. Tänne tuli muutamia aika hyviä nostoja tuosta sun uran varrelta tänne chatin puolelle, mistä mä halusin kysyä. Täällä kysyttiin Sesenan ajasta. Siellä vaihtui coachit kuin pöksyt, näin sanottiin täällä. Millaista oli nuorena sällinä vieraassa maassa kehittyä ja ylipäänsä pelata niin turbulentissa ympäristössä? No joo, se on kyllä tullut tutuksi mulle, ei pelkästään siellä Italiassa, vaan myös muualla. Oli muun muassa Kreikan Divarissa yksi vuosi, se oli aika lailla verrattavissa siihen Italian meininkiin. Ja sitten myös tuolla Itävallassa meillä vaihtui aika tiuhaan tahtiin valmentaja. Ja Saksassakin vaihtui itse asiassa valmentaja. Joten kyllä sitä on joka paikassa vähän tullut tietysti ne joukkueet, missä mä oon pelannut, niin ne on ollut yleensä siellä sarjataulukon alemmalla puoliskolla tuolla ulkomailla, niin se sitten yleensä johtaa myös siihen, että seura reagoi ja vaihtaa aika tiuhaan valmentajia, mutta mä kanssa välillä yritän kelailla vähän mun uraa niin taaksepäin, mutta sitten sitä on vaikea kanssa niin palata takaisin periaatteessa niihin hetkiin, mitä silloin on tuntenut tai muuta. Sitten on kuitenkin sen ajoistakin on niin kauan aikaa, ja mä koen, että mä olin silloin jotenkin niin eri ihminen, erityylinen ihminen ja semmoinen nuori poika vielä silloin, aika naivi ja tyhmä, niin musta tuntuu, että silloin mä en edes ajatellut asiaa sen kummin, että silloin elettiin aika lailla tunti kerrallaan ehkä, jos niinkään pitkälle. Olihan se aika moista, mutta miltä se tuntui, niin ei se oikein millekään tuntunut sen takia, koska mä en puhunut italiaa, kaikki muut puhuu italiaa, joten mä en oikein ollut ikinä kärryille, mitä siellä tapahtuu. Väliin vaihtui koutsi ja kyllä se sitten näki. Eri naama veti treenejä tänään, että toi on vissiin nyt sitten coach. Mä olin niin pienessä roolissa, että ei silloin ollut oikeastaan mitään väliä. Joo, no nyt niin kuin sanoit, niin paljon on tapahtunut tässä niin kuin mies on muuttunut vuosien varrella ja oot hyvin erilainen kuin silloin,
Nyt jos saisit jotain niin kuin ehkä tehdä eri tavalla tai antaa jotain vinkkejä nuoremmalle itsellesi, niin tekisit sä jotain toisin tai niin kuin, mitä sä niin kuin sanoisit? Joo, mä tekisin kyllä kaiken toisin, jos mä voisin. Että, ne ihmiset, jotka sanoisivat, ne ei muuttaisi mitään niiden uralta tai jostain ajasta, niin mä en tiedä. Mä en ole sellainen ihminen, että mä kyllä mä elän jotenkin niin tunteella ja niin siinä hetkessä, että on kyllä paljon asioita, mitä mä tekisin toisin, jos mä pääsisin takaisin valitsemaan, niin kyllä mä aika monta asiaa tekisin eri lailla. Ainakin yksi asia, mikä ehkä on, niin semmoinen maltti. Maltti pitäisi olla enemmän silloin, mä varsinkin itse nuorena, niin, ja vielä vähän mulla on se vielä tälläkin hetkellä itsellä, että mä oon aika kärsimätön. Ja toikin, mikä nyt on, että pitäisi niinku vaan olla vähän kärsivällisempi ja luottaa siihen omaan tekemiseen ja itseensä. Että se on ehkä mitä mä sanoisin nyt, että jos mä sille 17-12-vuotiaille Roopelle saisin jotain sanoa, kun se lähtee Italiaan, niin mä tiedän ensinnäkin, että se ei kuuntelisi. Vaikka mä yrittäisin jotain sille sanoa, koska mä en silloin kuunnellut ketään, niin olisi ihan turha sanoa mitään. Mutta jos mä voisin sanoa ja jos se voisi kuunnella, niin mä sanoisin, että oo kärsivällinen ja hengitä ja mieti välillä. Sitä mä sanoisin ehkä itselleni. Niin oliko se silloin, kun sä lähit sinne, niin se ajatus oli se, että sinne mennään ja sitten ruvetaan saman tien paukuttaa maaleja. Niin, siis mä olin menossa pelaa sinne ihan koko ajan. Mä olin menossa ykkösyökkäjäksi pelaa koko ajan. Ja ei se, mä olin jotenkin niin naivi silloin, että siis se oli mun työtä oli pelaa jalkapalloa, ja mä siirryin sinne pelaa jalkapalloa, ja mun mielestä se oli niin yksinkertainen homma, että mä vaan menin sinne ja pelaan, mutta sitten joo, ei se ihan mennyt niin. Sulla on paljon noita seuroja tosiaan vyöllä, kun Italian jälkeen oli Norjaa, ja sitten on tullut Saksassa ja Itävallassa ja vähän joka puolella, niin onko sulla joku semmoinen niin kuin selkeä, kadut sä jotain tiettyä siirtoa, vai pystytkö sä näkemään niissä myös tavallaan sen, että no, että tämä opetti tätä? En mä sille kadu. Enemmän mä kadu niitä asioita, mitä mä oon siellä tehnyt tai tälleen, mutta en mä niitä siirtoja itsenään kadu. Et mä oon kuitenkin niin paljon saanut joka paikasta, missä mä oon ollut ja oppinut niin paljon sieltä kaikkialta, missä mä oon käynyt. Vaikka futiksessa ei olisi välttämättä mennyt niin hyvin, niin sitten on kuitenkin jossain muussa elämäosa-alueessa niin oppinut ja saanut elämältä. Ja sitten ennen kaikkea ne ystävät ja kaverit, mitä siellä on sitten muodostunut vuosien varrella ympäri maailmaa, niin se on kyllä huikeeta. Ja vielä tähänkin päivään asti, niin on ystäviä tuolla ympäri maailmaa, kenelle voi soitella ja kenelle voi pyytää apua. Ja myös nekin voi olla muuhun yhteydessä ja pyytää multa apua, niin kuin aika usein käykin just nykymaailmassa, kun pelaajat siirtyy sinne sun tänne, niin sitten aina on tapana kysellä sitten tutulta vähän pelaajista sun muuta, niin aika usein tulee kyllä yhteydenottoja ympäri maailmaakin ja kysellään niin kuin pelaajista, jotka vaikka pelaa Suomessa tai joidenkaan mä oon ennen pelannut, niin paljon tulee kyselyitä ja tälleen. Niin kyllä sieltä on aina saanut sitten oppia, joko futiksessa tai elämässä. Niin en mä silleen niitä siirtoja kadu, mutta sitten ehkä niitä jotain asioita, mitä siellä on tehnyt tai olisi voinut tehdä toisen, niin niitä sitten toinen. No noista pelikavereista, kenen kanssa olet pelannut, niin tuli ihan mielenkiintoinen kysymys. Kysyttiin täällä, että Pöltenissä sulla pelasi pohjois-korealainen joukkuekaveri, niin onko mitään muistikuvia, minkälainen kaveri oli harvemmin sieltä Pohjois-Koreasta kuitenkin niin kuin välttämättä tapaa pelaajia tai ihmisiä ylipäätään niin kuin sen maan ulkopuolella? Joo, toi on yksi hyvä esimerkki just siitä, mitä futis voi tuoda. Et muistan hyvin kaveri Kwang Rung Pak. Oli mun hyvä ystävä Itävallasta ja ihan sellainen samanlainen futiksen pelaaja kuin kaikki muutkin, ettei siinä mitään sen kummempaa. Mä muistan vielä eka päivä, kun Pak tuli meidän jengiin ja tapasin siinä parkkipaikalla. Ja Saksassa tai Itävallassakin oli silleen, että moni ei niinku puhunut englantia, että siellä aika lailla Saksalla mentiin. Pak puhui sitten englantia ja juteltiin siinä parkkipaikan hetken, kysyi, että mistä hän tulee, mistä päin hän on, niin hän sanoi sitten Koreasta. Sitten mä sanoin, että niin, että Etelä-Koreasta, että se on teet Pohjois-Koreasta. Sitten mä vaan naureskelin vähän, että okei. Sitten sain teet oikeasti, että hän on Pohjois-Koreasta. Ja sitten mitä tutustuttiin ja oltiin samalla kielikurssilla. Meitä oli meidän ulkomaalaiset, meillä oli mä Suomesta ja Pak Pohjois-Koreasta. Ja sitten oli semmoinen Lanston poja hyökkäjä, oli kanssa Kongosta ja sitten yksi Sierra Leonesta. Niin siinä oli ihan hyvä. Hyviä keskusteluja saatiin aikaiseksi ja paljon niin kuin erilaisia mielipiteitä elämästä ja oli kyllä niin kuin mielenkiintoisia keskusteluja ja just toi hyvä esimerkki siitä, että mitä
niin kuin mä sanoinkin, mitä futiksen kautta voi saada, niin ystäviä ympäri maailmaa. Mm. Pak nyt ei ole niin paljon ollut yhteydessä enää, se on nykyään takas Pohjois-Koreassa ja sieltä ei niin kuin yhteyttä ulkomaailmaan pidetä hirveästi. Että siinä kävi itse asiassa vähän huonosti Pakille siinä kannalta, että se taisi olla 2019, kun sitten tuli joku tällainen päätös YK:lta, että pohjois-korealaiset ei saa enää työskennellä Euroopassa. Ja, ja sitten Pak karkotettiin silloin Itävallasta takaisin Pohjois-Koreaan. Ja ei sen jälkeen ole löytynyt mitään tietoa Pakin liikkeestä tai mitään, että ei ole mitään seuraa tai muuta ollut. Mutta nyt ilokseni tuossa muutama kuukausi sitten niin huomasin, että oli pelannut taas Pohjois-Korean kanssa nyt maaottelua ja on takas juoksemassa pallon perässä, mikä teki mut tosi onnelliseksi ja hieno nähdä, että poika on löytänyt tiensä takas kentille. Et siellä oli vissiin korona takia aika pitkään, niin se oli jumissa siellä Pohjois-Koreassa, mutta nyt on sitten päässyt takas pelailemaan siellä kotikonnullaan ja edustaa nyt maataan siellä taas. Noniin. Ja kun tietää, mitä jalkapallo hänelle merkitsee, niin hienoa, että on päässyt takas pelaamaan. Kyllä. Upea tarina. Jukka Raitala oli pari viikkoa sitten vieraana ja puhuttiin vähän siitä, että et kun hänkin on samalla tavalla kiertänyt ympäri maailmaa, käynyt eri seuroissa, niin puhuttiin siitä, että kuinka paljon tai kuinka iso merkitys sillä on, että asiat menee hyvin kentällä, että se niin kun arki sitten siellä kentän ulkopuolellakin tavallaan niin kuin toimii, niin miten sulla on mennyt yleensä? Pystytkö sä niin kuin erottamaan ne kaksi asiaa tavallaan, että sä käyt töissä, mutta sitten sulla on niin kuin muu elämä sen jalkapallon ulkopuolella, vai onko se tosi sidottu toisiinsa kiinni? Et sitten jos foodiksessa menee huonosti, niin sit se muukin elämä on enemmän tai vähemmän paskaa. Kyllä se vähän niin on, varsinkin sitten ulkomailla. Mullahan oli aina vielä silleen, että mä olin periaatteessa aina yksi missikin mä olikaan, että mulla ei ole niin perhettä tai lapsia tai tällä. Mä en tiedä, jos Jukalla on ollut vähän eri tilanne ainakin jossain kohtaa uralla, että on ollut perhettä ja lapsia mukaan, niin sitten on ehkä jotenkin saanut vähän erotettua niitä kahta futista ja elämää toisistaan, mutta itselle varsinkin se oli se pahin juttu, just kun oli maailmalla ja oli yksin ja asui yksin siellä, eikä ollut muita niin kuin tavallaan sitä tukiverkostoa siinä ympärillä, eikä oikeastaan niistä joukkuekavereistakaan sitten kuitenkaan. Mullakin oli aika lyhyitä stinttejä siellä sun täällä, niin ei sitten kuitenkaan muodostunut sellaista niin lähes tukiverkostoa sinne, niin aika yksi siellä oli sitten. Ja tosiaan niin mainitsit tuosta, että jos kentällä asiat ei oikein sujunut, niin ei sitten harvemmin oli niin mitään muuta keinoa, mihin purkaa sitä muuta kuin katsoa peiliin ja syyttää itseä ja kaikesta. Että kyllä se, varsinkin niin jos sä oot yksin, niin kyllä se silloin korrella aika vahvasti siihen sun elämäänsä, mitä siellä kentällä tapahtuu. Ja sitten vaikea periaatteessa olla ottamatta sitä osaksi sitä arkea ja sitten sitä futista. Et se on kuitenkin niin iso osa sitä elämää ja sen takia siellä ulkomailla ollaan ja siellä ollaan niin pelaamassa ja menestymässä. Ja se kyllä helpottaa, jos se futis menee hyvin, mutta silloin myös ehkä vähän tuolla iällä merkitystä myös tässäkin asiassa, että nykyään ehkä vähän paremmin osaa sitten unohtaa ne kenttäasiat sitten, kun tulee kotiin ja lyö tuon kotioven kiinni. Se on sitten eri elämää nykyään, mutta joo, kyllä se haastavaa on ja voin kuvitella kyllä, että tälläkin hetkellä siellä on paljon suomalaisia pelaajia ulkomailla, jotka varmaan kamppailee näiden samojen juttujen kanssa, että ei se kyllä helppoa ole missään nimessä. Joo, ja voisi kuvitella, että siinä vaiheessa, kun homma ei toimi ja sä oot yksin siellä vieraassa maassa, niin vähän jumissa niiden omien niin kuin ajatusten ja niin kuin se oman pään sisällä, niin ja puhuminen nyt yleensä aina auttaa näissä asioissa. Oot sä käyttänyt sun uralla, onko sulla ollut niin kuin jotain mentaalikoutsia tai jotain muuta? Oot sä niin kuin kokenut, että niistä on hyötyä? Ei mulla ole ikinä ollut niin kuin futiksen puolesta. Et mulla on ollut sit elämä henkilökohtaiselle elämän puolen, niin kuin on käynyt sit juttelemaan ammattilaisten kanssa. Mutta futisasioista periaatteessa en ole ikinä käynyt tälleen niin kuin urheilupsykologilla tai missään. Niitä asioita sitten mä oon... Toisaalta mulla on aika sellainen rento suhtautuminen myös jalkapalloon, ainakin nykyään. Ja musta tuntuu, että mulla on muutenkin aina ollut. Että mä oon aika hyvin sit osannut kuitenkin niin kuin olla liikaa murehtimatta. Että totta kai mua harmittaa aina hävitä tai mokata ja tälleen. Se on ihan inhimillistä, mutta
että mulle se ei ole ikinä kuitenkaan mennyt niin huonoon pisteeseen, että mä olisin oikeasti niin kuin todella pahasti kamppailu asian kanssa, mutta varmasti rohkaisin kaikki menemään, jos sieltä tuntuu ehdottomasti. Kyllä. Jos nyt tullaan takaisin Ilvekseen ja preseason on kuumimmillaan ja joukkue hikoilee hallissa ja no tietenkin olette päässyt myös onneksi nyt sinne uudelle stadionillekin jo treenailemaan, niin jos katsot teidän jengiä, minkälainen teillä on tällä hetkellä kasassa, ja tuossa äsken Jope Joonas Rantasen kanssa puhuttiin, että aika lailla se alkaa olla kasassa se ryhmä ensi kautta, tai alkavaa kautta ajatellen, niin mitä sä sanot tuosta teidän joukkueesta ja porukasta, minkälainen ryhmä siinä on? No, se on tosi, tosi hyvä ryhmä. Jos joku siellä on seurannut meidän pelejä, niin on varmaan nähnytkin sen, että vaikka meillä on ollut tuossa näissä liigakapipeleissäkin paljon poissaoloja, joissain matseissa niin kuin tärkeitä avainpelaajia, niin sanotusti avainpelaajia ollut pois, niin me ollaan silti pelattu hyvin ja saatu hyviä tuloksia siitä huolimatta, että mä koen, että meillä on aika tasaväkinen, tasapaksu ryhmä, että laatu löytyy niin kuin joka pelaajalta, eikä meillä oikeastaan ole väliä, ketä me sinne kentälle tämän hetken pistetään, niin peli näyttää ainakin jossain määrin aika hyvältä ja tulosta tulee, se kertoo siitä ryhmän laajuudesta, että mä uskon kyllä, että tuossa on niin kuin hyvä ryhmä kasassa, hyviä tyyppejä, hyviä ihmisiä ja myös hyviä pelaajia. Ja sitten siinä on aika hyvin on onnistuttu koko maan sellainen ryhmä, jossa on niin kuin sopivasti kokemusta, mutta sitten myös nuorta innokasta porukkaa. Että se on kyllä hieno ollut nähdä, että mikä se taso oikeasti on. Että itsekään en niin kuin hirveästi Ilveksestä tiennyt tai Ilveksen pelaajista just muutama kausi nyt, tai viime matsit, kun klubin kaala pelattu Ilvestä vastaan, niin taisin olla mukana, mutta sitten kuitenkin niin ei ole niin paljon tullut seurattu Ilvestä silleen läheltä, ja kaikki pelaajat ei ollut niin tuttuja, niin on ollut kyllä hieno päästä tutustua heihin ja nähdä heitä tuolla treeneissä joka päivä, että on kyllä positiivisesti yllättänyt taso täällä, että tosi hyvin jätkät vetää joka päivä, ja sitten myös peleissä onnistuu sinulla Sannissa, niin se on ollut tähän asti hieno nähdä. No, tässä on ollut nyt jo talven aikana aika paljon mediassa semmoista keskustelua, kannattajat on keskustellut ja ounastellut ja arvellut, että Ilves, kaikki ne panostukset, mitä nyt on tehty joukkueeseen ja seuraan, niin Ilves olisi haastamassa HJK:ta ja tietysti niin kuin muitakin joukkueita ihan mestaruudesta nyt alkavalla kaudella, niin mikä on sun ajatus? Totta kai niin kuin jokaista peliä lähdetään voittaa ja silleen, niin kuin, kyllähän se nyt niin kuin, sullakin aika monta pyttyä, mutta varmaan lisääkin mahtuu sinne kaappiin. Niin, sä tiedät kuitenkin, mitä HJK:ssa tehdään. Sä olit siellä 4 vuotta, niin miten sä näet ton asetelman HJK vastaan Ilves? Onko teillä niin kuin, saumoja haastaa? No siis totta kai ollaan me nähty, mä tiedän sen itse, mä oon ollut siellä HJK:ssa, mä tiedän, että 4 vuotta, vaikka me voitettiin joka vuosi mestaruus, niin se ei, yksikään vuosi ei ollut niin kuin helppo. Että mestaruus ei tullut kertaakaan helpolla. Ja ellei mä ihan väärässä ole, niin 3 viimeistä vuotta se on ratkaistu siinä viimeisessä matsissa vielä se mestaruus. Että totta kai HJK:n haastaminen on ihan realistinen puheenaihe, ei sitä tarvitse niin kuin kiistää, mutta et putiksessa on aina niin paljon muuttujia, niin paljon asioita, mitä tässä voi tapahtua, että tässä kohtaa vuotta. Totta kai media tykkää spekuloida sen kanssa, mitä voi tapahtua ja näin, mutta aika aikaista on lähteä niin kuin helmikuun alussa vielä jakaa mitään mitaleita tai sijoituksia. Että tosi aikaisessa vaiheessa ollaan, mutta mitä mä tosiaankin näen treeneissä päivittäin ja noita pelejä, mitä meillä on ollut, niin kyllä me ehdottomasti me pystytään haastamaan Veikkausliigan kärkijoukkueet, mutta jos en mä ihan väärin ole ymmärtänyt, niin tämän kauden kuitenkin seuraava tavoite on olla niin kuin top 4 tämän kauden päätteeksi ja varmistaa niin kuin periaatteessa europaikka sitten myös seuraavalle vuodelle. Et se on se meidän lähtökohtainen tavoite, mutta totta kai joka peli lähdetään voittaa aina, kun pelataan pisteistä, niin me halutaan voittaa. Ja lähdetään kyllä haastamaan isosti ja hakemaan, niin kuin vastaamaan niihin odotuksiin, mitä meitä kohtaa on. Et turha niitäkään on niin kuin kiistää. Et totta kai tämä vuosi tulee olemaan Ilvekselle siinä mielessä erityinen, että nyt me ollaan niin kuin siellä
media puhuu ja varmasti futisväki niin kuin puhuu ja odottaa meiltä paljon tänä vuonna, niin se on ehkä semmoinen tilanne, missä Ilves ei ole parina viime vuonna ollut, niin myös meille seurana niin se tulee olemaan yksi asia, mihin meidän pitää tottua, ne odotukset ja paineet, mitä se tuo mukanaan, mutta samalla myös pitää pää kylmänä ja luottaa siihen omaan juttuun ja omaan prosessiin, niin varmasti hyvä tulee. Mm. Niin, ja mä voisin kuvitella, että sulla on niin kuin henkilökohtaisesti tuossa voi olla aika iso rooli siellä joukkueen sisällä ja kopissa, koska sulle ne tuommoiset niin kuin mestaruuspaineet ja semmoinen median huomio kaikki, se on niin kuin klubista nyt niin kuin viimeisen 4 vuoden aikaan, toki myös aiemminkin, niin se on tuttu kuitenkin sulle ja tavallaan, niin kuin, että Tammelan stadion siitä tulee niin kuin, se on käsittääkseni Suomen hienoin stadion, niin kaikki nyt on sanonut, ketkä siellä on päässyt käymään, mutta kuitenkin niin Bolt Arena on myös iso, että ei se niin paljon varmaan eroa sit siitä kuitenkaan, minkälaista sun arki on ollut niin kuin ennen tätä Ilves-aikaa. Ei se niin hirveästi eroa, että täällä on nykyään olosuhteet on kyllä tosi hyvässä kunnossa, mutta toistaiseksi siellä on nyt sään takia aika paljon jouduttu olemaan Pirkkahallissa ja siellä Tammelan stadionillakin vielä vähän remppa päällä vielä, että ei olla päästy ihan niin sanotusti nauttimaan ihan vielä täysistä puitteista, mutta pikkuhiljaa. Ja en mä ole myös ollut siinä mielessä onnekas, että mä pääsin silloin Seinäjoen stadionin avaamaan 2016. Että sielläkin oli silloin mahtavat puitteet ja kultaiset kaakelit, suihkus ja kaikkea, mitä siellä Seinäjoella oli. Niin. Kyllä mä oon nähnyt myös sen Suomessa. Ja aika onnekas siinä mielessä, että pääsen sitten tänne uudelle Tammelallekin myös, mikä on kyllä fantastisen hieno paikka. Et onnekas se on kyllä ollut siinä mielessä, että on tullut nähty hienoja paikkoja stadionia täällä Suomessa. Ja toivottavasti myös muut seurat tulevaisuudessa saa stadion hankkeita läpi ja saataisiin ne olosuhteet kuntoon muuallakin päin Suomeen. Mm. Oletko nähnyt siinä teidän jengissä nyt ehkä niin kuin nuoremmilta kavereilta, niin onko se tullut mitään semmoista niin kuin leijumista siitä niin kuin niistä olosuhteista, että nyt kaikki kiiltää täällä ja me ollaan Suomen paras jengi, kun meillä on hieno stadion. Onko joutunut palauttaa niin sanotusti maan pinnalle? No ei. Nöyrästi jätkät otti vastaan tuon meidän stadionin ja koppi oli pistetty viimeisen päälle. Että oli kyllä hieno, mutta ei. Toistaiseksi on aika rennosti jätkät ollut. Ei ole mitään kun kenelläkään lähtenyt vielä mopokeulit tai mitään. Et kyllä ne nuoret taisi siellä vetästä ne jotkut energiajuomat, mitkä me saatiin sponsorilta sinne koppiin, niin ne katsoi eka päivän jälkeen jo näkynyt uusia, mutta ei muuten. Niistä nautti kyllä, ja kyllä ne on niin kuin olosuhteista nauttinut, mutta ei ole vielä ainakaan lähtenyt mitenkään laukalle. Ja jos lähtee, niin kyllä mä luulen, että meidän kokenut kaarti palauttaa aika nopeasti jälkeen sitten takaisin maapinnalle, jos niin pääsisi tapahtumaan. Mutta ei kyllä me kunnioitus on yksi iso osa meidän arkea täällä Ilveksissä, ja se on kyllä näkynyt myös tuossa toiminnassa. Hyvä. Mä otan täältä nyt keskiympyrän tämmöinen nopeat kysymykset patterista. Tässä on 5 kysymystä. Löyhästi, tai no ei nyt niin löyhästi, kyllä nämä jalkapalloon liittyy, mutta vähän erilaisia kysymyksiä kuin ehkä normaalisti. Nämä kysytään kaikilta meidän pelaajavierailta. Ensimmäinen kysymys on, että mikä asia saa raivon valtaan sut kentällä? Mikä triggeröi? Tuomari. Kuka tuomari triggeröi eniten Suomessa? Kaikki aika tasaisesti. Niinkö? Joo. Ei ole sellaista niin suosikkiä. Ei. Kaikille huudaa aika tasavertaisesti. Hyvä. Kenet, jos sun pitäisi Ilveksen joukkueesta päättää yksi pelikaveri, kenen kanssa te haaksi rikkoudutte autiolle saarelle, niin kenet sä ottaisit sinne ja miksi? Ottaisin Otso Virtasen kyllä. Miksi? Sieltä riittää juttuja ja välillä tulee jotain hauskaakin juttua, niin se olisi ihan mukavaa seuraa siellä ainakin. Ja. Niin, sen takia ehkä. Alright. Jos et olisi jalkapalloilija, niin mikä olisit? Mikä olisi suomatti? Puuse. Vasara pysyy kädessä. Pysyis sitten. Alright. Mikä on oudon rituaali ennen peliä, mitä oot nähnyt? Tai ehkä mikä sulla itsellä on?
Mitä mä oon nähnyt, mulla ei ole itsellä oikein mitään, mutta mitä mä oon nähnyt, niin Kreikassa ne hieroi aina jotain tämmöistä oliviöljyä niin kuin reisiin ja hanskoihin, ja ne pisti semmoisen vähän niin kuin temppeli siihen niiden paikalle, missä paloi kynttilät, ja siinä oli veskalla hanskat, ja sitten siinä oli jonkun pyhimyksen kuva, ja sitten jostain kirkosta oli annettu jotain öljyä, niin sitten hierottiin sitten ympäri kehoa, ja siellä oli tollaisia. Sä et hieronnut kuitenkaan. Ei hieron, ei. Mä katsoin vierestä. Alright. Mä en tiedä, kumpi on oudompaa, mutta joo. Niin, kyllä. Mikä on paras tapa toipua tappiosta henkisesti? Mennä kalastaa. Se on hyvä. Mieluiten Topi Keskisen keskelyötä. All right. Hyvä. Hyviä vastauksia. Ne oli siinä. Hyvä. Yksi Kaitsu Puolasta lähetti tämmöisen kysymyksen. Okay. Että vieläkö sulla on semmoinen näppäinpuhelin? Tarkoitti jotain semmoista simpukka, ilmeisesti joku simpukkapuhelin, missä on oikeat niin kuin niin, tommonen, joo. Tämmönen. Että siinä se ei ole niin kuin kosketusnäyttö. Tämä ei ole, näyttöä voi koskettaa, mutta mitä ei tapahdu siitä. Että ei ole silleen kosketusnäyttö, ei. Ihan okay. perus tämmöinen näppäinpuhelin, mikä oli ennen tämmöinen matkapuhelin. Kyllä. Sä et ole ilmeisesti mikään somen suurkuluttaja, vai? En ole. Mulla ei ole mitään sosiaalista mediaa, enkä seuraa sosiaalista mediaa, eikä tälleen missään nimessä. Ei ole mun juttu. Se on tervettä mun mielestä. Kyllä, kyllä. Tosi terve. Mä olin siis ennen, mutta en ole enää nyt. Mä oon päässyt siitä irti. Varmaan on sitten jo 4-5 vuotta. Onnittelut siitä. Kiitos. Hei, ruvetaan lopettelemaan, mutta tähän loppuu vielä, niin mitä sä niin kun uskallat luvata tamperelaiselle yleisölle? Uusi Tammela ja aika lailla uusiutunut Ilves, niin mitä me tullaan näkemään, mitä me voidaan odottaa ensi kaudelta? Mä luulen, me tullaan näkemään niin kuin sellainen taisteleva, yhtenäinen ja voiton nälkäinen Ilves. Et se on ainakin asia, mikä pystyn lupaamaan ja niin kuin mitä mä oon tuossa päivittäisessä tekemisessä treeneissä nähnyt ja noissa peleissä, mitä tähän asti on pelattu, niin se on ollut se iso kuva, mikä mulle on jäänyt. Et varmasti tullaan näkemään sellainen energinen, paljon juokseva, viihdyttävä, hyökkäävä Ilves. All right. Se kuulostaa hyvältä. Ja mä oon yhden teidän matsin päässyt jo selostaa. Mä odotan innolla, että mä pääsen uuteen Tammelaan myöskin. Mua vähän harmitti tulla sinne Pirkkahalliin, mutta ehkä kesällä sitten. No viimeistään kesällä jo. Just näin. Hei, kaikkea hyvää sinne Tampereelle ja alkavaan kauteen ja pysyhän terveenä. Kiitos. Kiitos paljon. Moi moi. Moikka. Iso kiitos vielä vierailusta Roope Riskille Keskiympyrässä. Ja on kyllä upea persoona, upea pelaaja kyseessä. Koputetaan puuta, että mies pysyy kunnossa, nimittäin parhaimmillaan hän todella on yksi sarjan parhaista hyökkääjistä. Ja jäämme mielenkiinnolla odottamaan, kuinka paljon tuhoja hän pystyy tuolla Ilveksen hyökkäysosastolla tekemään. Tässä oli kaikki Keskiympyrästä tällä kertaa. Ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia seurasta. Ja nähdään kuullaan jälleen ensi kerralla. Moi moi!